Kalle, mitä vittua sä pelaat? Tää on jäälipolis. Joo, eipä näytetä enempää. Ei jos ollut vielä nervet Eikä alkaa, taas on ota täydellinen yrkkä vittu. Mitä vittua tää on? Mennäpä nyt vittu. Loon, sä oot nyt varmaan sen verran hyvä tossa Anathemassa, että jos pääsee 60, niin silloinkin voi vielä ressuttaa Attentti. Aika lailla. Noin! Aika lepposa vitun back to back vittu. Jaa, Etsillä. Come on. Me pasan ne niveles impossibles! Lol. Vitun hyvä. Paree kyllä klippi saat.